Uusi päivä, uusi vlogi ja aloitetaan taas ruokapäivityksellä, koska mikäs sen parempaa. Taas vielä oli kevätkäyryläisiä ainekset, niin tein sitten tämmöset. Täällä on nyt sisällä sitä sellaista wasabi-majoneesia, mitä mä tein. Tein niinku lisää sitä vähän litkumpaa, niin sitä on nyt tuolla. Ja sitten tää on varmaan joku kastikehypetys päivitys nyt. Tässä on tämmönen valkosipuli soijakastike. Nämä tein silloin jo viime videolla, oliko nyt eilen. Ja sitten tämmönen. Täällä on keitetty perunaa ihan ja sitten on niinku liotetut keitetyt mustapavut. Niin siihen mä tein tommosen kokeilukastikkeen. Vähän niinku se niinku mole inspired. Niin laitoin siihen tummasuklaa tahnaa tai sellaista niinku vähän niinku nutella, mutta se oli semmonen tummasuklaatyyppinen. Ja niin sitä ja sitten valkosipuli paloi, tai noit valkosipuleit oli vielä niinku pilkottuna, niin ne sinne. Ja sitten ihan sokerisuola, sit semmonen chilipippuri, rouhe ja mitä muuta. 3 lusikallista kahvia ja taateleita ja soijaa. Kuumaa vettä annoin niitten niinku liota silleen kahvikupissa ja sitten sekoitin ja sitten maistoin ja oh my god. Siitä tuli niin hyvää. Mä ajattelin eka siivilöidä noi taatelit siitä pois, mut sitten lisäsin ne vielä tuohon päälle, koska tiedän, että ne maistuu kuitenkin tosi hyville myös siinä tämän ruuan seassa. Itse tykkään siitä taatelin mausta siellä ruuan seassa myös. Niin en tiedä, en ole ikinä syönyt sitä meksikolaista molea, mutta tuntuu, että tähän ateriaan se niin kuin fiilis niin sopii just tosi hyvin. Niin en tiedä, onnistuuko tämä tai miten, onko tämä lähellä sitä, mitä se mole oikeasti. Siis sehän on niin kuin tuntikausi ihan niitä vissiin. Niin kuin yleensä keitetään ja tolleen. Mutta nyt mä tein tämmösen testin, niin on kyllä iloinen, että miltä se sit maistui tai tuli maistumaan. Niin nyt se on täällä. Niin kuin kaadoin sen sitten tähän ruoan päälle vielä. Ja ihan mikrosvaalemmitin noi perunat ja mustapavut ensin. Mutta tervetuloa uuden vlogin pariin. Ja jatketaan nyt tällä puhelinkuvauksella. Ja mä vielä rentoudun täällä. Vappu jälkimeiningit. Piti tulla katsomaan ihan, että miten toi vesi on noussut tällään. Tossa on niinku... Miten tää on tälleen noussut? Aika siisti kyllä tälleen, kun kamerasta katsoo. Oho, siellä riitelevät. Ja täällä oli kans noussut jotenkin erikoisen paljon. Käydään katsomassa. On täällä Salmelan pihalla, Mäntyharjulla. Ehkä se on en mä tiedä, onko se yleensäkin tälleen täältä. Mä katson, miten voi olla rakennukset ja niinku tolleen ihan vedessä, tai siis veden alla. Onko se normaalisti tälleen? Ei varmaan, kun tossa menee noi kävelytiet. Sit se menee veden alla. Mut tuolla. Onko toi joku siltajuttu vai mikä, mutta se on ihan veden alla. Toi rakennus on veden alla. Onko tää normaali? Sitten tosta voisin kävellä tuosta ja sitten tuolta ja tosta käsin. Niin joo, jos on sulanut nopea noi lumet ja jäät, niin ehkä sen takia se on sitten niin kuin noin korkealta vesi. Mutta joo, tää on ihan nätti ympäristö, että jos joskus vaikka kesäloma reissulta tai jotain, niin suosittelen kyllä
ja Salmelaa. Siellä on hienoja taidennäyttelyitäkin silloin, kun se on auki. Sisäänpääsymaksu on se jonkun 5-8 euroa ehkä. Ehkä jos sitäkään en tiedä. 11.6. auki. Kesäkuussa avautuu nähtävästi. Joo, piti kuvaa nyt tää erikoinen luontoilmiö. Tästä näin luontoreitillä. Saappaille ehkä pääsis. Mutta ei voi oikein nyt tuonne mennä.